moro. Mä oon Teresa Mallahti Nopsan kommentoida tuoreeltaan julkaistua Vasemmistoliiton kuntavaaliohjelmaa. Tai pikemminkin muutamaa energia- ja ympäristöpoliittista nyanssia siinä. Nimittäin tämä itse kuntavaaliohjelmahan on Vasemmistoliitolle hyvin tuttua ikuisen vapun politiikkaa, jossa julkisilla menoilla ei koskaan ole mitään ylärajaa ja kaikki kivat ja kauniit jutut on aina mahdollista toteuttaa kustannuksista huolimatta. Mutta ne muutamat energia- ja ympäristöpoliittiset asiat liittyy tähän ilmastoohjelmaan ohjelmaan ja, ja tuota, varsinkin tähän kohtaan neljä kunnat irti kivihiilestä ja turpeesta. Vasemmistoliitto toteaa, että kunnallisessa energiayhtiöissä pitää luopua kivihiilen ja turpeen käytöstä vuoteen 2025 mennessä ja korvata ne jollain muilla energiatuotantoteknologioilla. Noin lähtökohtaisesti Munkin mielestä turpeesta ja kivihiilestä pitää pyrkiä jonkinlaisella siirtymäajalla eroon, niin kuin kaikista muistakin erittäin ympäristöä kuormittavista energiamuodoista. Mutta tämä tavoite on vuoteen 2025 mennessä. Käytännössä se tarkoittaa, että meillä on neljä vuotta aikaa luopua kivihiilestä ja turpeesta kunnallisessa energiayhtiössä. Ja mitä se tarkoittaa Suomen mittakaavalla? No, sähkön tuotanto vuonna 2018, siitä tehtiin 9 prosenttia kivihiilellä, turpeilla 5 prosenttia. Tämä on varmaan teknisesti jopa mahdollista korvata, varsinkin nyt kun nuo meidän uudet ydinreaktorit toivottavasti saadaan piakkoin käyntiin, niin on, saattaa olla siis teknisesti mahdollista korvata turve- ja kivihiili päästöttömällä tai vähäpäästöisellä ydinvoimalla. Se, että tuleeko näin tapahtumaan taloudellisista syistä tai poliittisista syistä, niin on asia erikseen. Mutta se saattaa olla teknisesti mahdollista. Mutta kaukolämpötilasto. Kivihiilellä vuonna 2019 tuotettiin 17,4 prosenttia Suomen kaukolämmöstä ja turpeella 15,1 prosenttia. Käytännössä kolmas osa koko Suomessa äh, tai kaikkialla Suomessa tuotetusta kaukolämmöstä on tuotettu turpeilla tai kivihiilellä. Ja se on oikeasti aika tosi paljon, varsinkin kun nämä laitokset on ripoteltu ympäri Suomea. Sähkön osalla on hirveän helppo, että jos esimerkiksi täällä, täällä jossain tuota, Pohjanlahden perukoilla laitetaan ydinmiilu pystyyn ja se tuottaa sähköä, niin se voi tuottaa sähköä koko Suomea. Mutta esimerkiksi äh, Jyväskylän kaukolämpötuotantoa, jos täällä tehdään puulla, turpeella, kivihiilellä lämpö, niin tätäpä ei voikaan korvata sille, että rakennetaan vaikka Porvooseen kaukolämpölaitos, vaan se on oltava täällä, lähistöllä. Ja tässä on se ongelma. Osa tietenkin Suomen kivihiili- ja turvelaitoksista, polttolaitoksista ollaan ajamassa alas, mutta näitä laitoksia ympäri Suomea, eikä niitä välttämättä ole, siis ei, ei, taloudellisesti eikä poliittisista syystä ole välttämättä mahdollista ajaa aja alas. Iso osa näistä rakennettu kasarilla, ysärillä, osa jopa 2000-luvulla. Ei kunnalliset energiayhtiöt tulee ajamaan näitä laitoksia alas ennen kuin on aivan pakko, koska se on taloudellisesti, se tulee kuntalaisille todella kalliiksi. Eikä ihmiset välttämättä halua maksaa niin paljon niistä hyvistä ilmastoteoista kuin esimerkiksi Vasemmistoliiton puoluetoimistolla kuvitellaan. Ja tämä on se ongelma. Oletetaan, että olisikin mahdollista esimerkiksi lämpöpumpuilla tai geotermisellä lämmöllä, joka ei siis teknologiana ole edes vielä valmis, mutta oletetaan, että näillä vasemmistoliiton ehdottamilla teknologialla olisi mahdollista korvata kolmasosa kaikesta Suomessa tuotetusta kaukolämmöstä. Siitä huolimatta olisi vain neljä vuotta aikaa ja se tarkoittaa sitä, että näiden projektien pitäisi olla jo pitkällä hanke- tai toteutussuunnitteluvaiheessa. Mutta eihän ne ole, koska ei ken, kellään ole tällaista näin epärealistista äh, tuota, suunnitelmaa siitä, että, mi, että mitä me tehdään meidän energiainfralle ja äh, miten meidän energiapalettia muokataan. On käytännössä täysin tyhjä lupaus sanoa, että et me, me ruvetaan tekemään neljässä vuodessa tämmöinen näin iso yhteiskunnallinen ja energiapoliittinen muutos. Ei ole tulossa tapahtua. Ja sitten äh, vasemmistoliitto myös puheenjohtajansa Jussi Saramosulla lupas myös seuraavaa. Erityisen ylpeä olen, että Vasemmistoliitto on sitoutunut tekemään kaikista Suomen kunnista hiilineutraaleja vuoteen 2030 mennessä. Eli hiilineutraaliutta kunnissa vuoteen 2030 mennessä. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa käytännössä sitä, no fine, tämä on muutaman vuoden vanha tilasto, mutta jos me ajatellaan, että vuonna 2010 ää, meillä tuotettiin 50 000 kilotonnia hiilidioksidiekvivalenttia kunnissa niin vuoteen 2018 mennessä se oli saatu painettua pikkusen alle 40 000, 000 kilotonni. Mutta äh, tämä loppu pitäisi saada nyt, äh, käytännössä meillä on 9 vuotta aikaa tuonne reilu 30 kilotonnia ajan nollaan. Ja, ja tota, se saattaa olla, että se on, on täysin mahdotonta. tai se itse asiassa todennäköisesti onkin ottaen huomioon, että täällä on esimerkiksi sellaiset asiat kuin raideliikenne, tieliikenne ja niin edespäin äh, rasittamassa tätä, tätä tuota meidän hiilibudjettia. Ää, ei, mä en tiedä, että mikä se, ei, eihän täällä sanota siis vasemmistoliiton, täällä ohjelmassakaan sanota, että, että mitä se tarkoittaa, että miten tämä ihan oikeasti, täällä ei ole numeron numeroa muuta kuin tämä vuoteen 2025 mennessä tai 2030 mennessä. Ja se mitä mä tässä nyt yritän sanoa, rakkaat ystävät, on se, että ei vaalit, ei sen enempää kuntavaalit kuin eduskuntavaalit kuin mitkään muutkaan vaalit, ole kilpailu, jossa äänestäjille syötetään ä, mahdollisimman isoja valheita. Että kuka poliitikoista uskaltaakin luvata kaikista epärealistisimman jutun, niin kivan jutun, niin sitten se palkitaan äänillä ja valitaan päättämään meidän asioista. Eihän asioiden näin pitäisi mennä, vaan politiikan täytyy perustua rehellisyyteen, faktoihin, ä, faktatietoon noin yleisesti ottaen. Mutta ei tässä ohjelmassa ole oikeastaan mitään, ei asti mitään faktaa, mitään semmoista, minkä perusteella tätä meidän yhteiskuntaa voisi rakentaa paremmaksi. Tavoite tietysti on hirveän kiva ja oikein suuntainen, mutta ei, ei, nämä keinot ole millään tavalla konkreettisia eikä, eikä tuota uskottavia. Ja se mitä mä yritän siis sanoa on se, että et Kysykää teidän ehdokkailta ja teidän puolueelta vaikeita kysymyksiä, koska mitä kauniimpia ja kivempiä juttuja ne lupaa, niin sitä todennäköisemmin ne on äh, tota, toteut toteuttamiskelvottomia, ainakin siinä aikaraamissa, minkä he, he, he on tota, luvannut. Niin kuin tässäkin käy, tai tässä vasemmistoliiton ohjelmassa on käynyt. Äh, jos se on liian hyvä ollakseen totta, se todennäköisesti ei ole totta. No, ei mulla tämän, tämän ihmeempiä tällä kertaa. Jos tykkäsit tai et tykännyt tästä, niin jätä peukku ylös tai alas. Muista kommentoida ja kysyä tuossa kommenttikentässä, mä vastaan niihin oikein mielellään. Ja kai kertokaa rakkaat ystävät omille tutuille ne ystäville kylämiehille ja tästä mun kanavasta. Ja harkitkaa toki kanavan tilaamista. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro!